Ja ykkönen päähän. Vittu, mulla ei ole kypärää. Kiivi vaan se, et me ei no niin, siellä se on. Vittu miten iso. Herran jestassa haistoit sen siellä. Tää ei jos ota nyt kyllä. Ei saatana. Herra ei estäs. Jäi. Jäte. Vittu näkäne ykynen lähti siitä. Vittu se oli tän päällä tässä. Mulla on lähelle ja kauas. Hola amigos. Siellähän se oli. Siellähän se oli. Onko? Mikä hetki? Siinä on Juppe vähän isän kädestä pojalla. Mistä ulkoa? No, siellä. Röyhkeästi. Röyhkeästi se vaan tulee. Teleport Vex. Rosket. Se on täällä. Tässä mä kuulen jotain omistettu. Saa poja olla. Mitäs kautti? Vittu. Oli aika hätä. Älä tuu kurkistele tolle ärsyttävästi. Edes. Missä se bossi tossa on? Mä hävitin sen. Selvä, tossa. Hävitin pyssiin. Täällä meikäkin on alkanut kaksottanut jo. Kova Ai kaksia. 8 häkki. Herra isä se. Tule alhaalla. Toinen. Joo, tuolla nousu vika. Tomille pieni grillijuhla siihen. Paineli sinne kun savusukelta.